tota, okei. Okay. Joo, tota. Niin, I sleep. Moi. Jaa. Ei, mä oon kabu. Mä en oo keskellä, mun pitää tulla sinne päin, niin mä en oo keskellä. No hei. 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 Tuo on kamera. Hei, tervetuloa meidän YouTube-vlogiin. Vittu. It's all about the vlogs, isn't it? Joo, mainostuloja. Ad revenue. Vittu, kuka meillä on sponsorin tänään? Kerro mei. Ja Squarespace ja Brilliant Audi Play. Sponsorina on tänään meidän huivit. Look at that. Wow, hitti tuote. Made in H&M. Wow, sinne mahtuu vaikka ruokaa. Wow! Wow. Kiitos kun katsoitte. Huomenna katsotaan Tampereen parhaat mestat 5. Vittu. Voi vittu. I sleep. Okay.